Tervehdys taas täältä farminurkasta. Tällä kertaa aiheena klapisäkkien nostopuomi. Aikaisempaan nostelin klapisäkkejä etukuormaan trukkipiikeillä. Sekin on ihan hyvä tapa, mutta niiden ulottuvuus on hiukan pienempi silloin kun pitää saada ahtaaseen katokseen. Nostoa varten rakensin tämmöisen nostopuomin, jolla on vähän helpompi siirrellä näitä säkkejä. Näiden kettinkien avulla klapisäkin kiinnittäminen on huomattavasti helpompaa kuin trukkipiikkeihin. Usein kun trukkipiikkeihin laittoi, niin joutuu hytistä nousee parikin kertaa pois, että saa lenkit kohdalleen. Tällä riittää, kun se laittaa lähelle, ja sen jälkeen näissä kettinkeissä on pikalukot, jolla nämä saa säkikahvoihin kiinni. Nostopuomin alustana käytettiin vanhan käännettävän lumilevyn runkoa. Varsinainen puomi tehtiin pikalukoilla irrotettavaksi. Tämä siitä syystä, että samaan runkoon on kiinnitetty vetokuula. Etukuormaajassa olevalla vetokuulalla voi näppärästi siirrellä peräkärryä tai venettä tai mitä tahansa, mitä vetokuulalla vedetään. Vetopuomin päähän hitsattiin 2 kappaletta pikalukoilla varustettuja nostokoukkuja. Niihin voi kiinnittää esimerkiksi säkkien nostossa kätevät nostoketjut. Nyt nostoketjut voi laskea säkin päälle ja säkin saa nopeasti kiinni siinä olevilla pikalukoilla. Joissain tapauksissa säkki pitää nostaa ahtaaseen tilaan tai esimerkiksi toisen säkin päälle. Silloin säkit voi kiinnittää suoraan puomin päässä oleviin nostokoukkuihin. Yhteenvetona voi sanoa, että nostopuomin avulla säkkien kiinnittäminen ja siirteleminen on tullut huomattavasti helpommaksi ja nopeammaksi.